varmaan parikymmentä vuotta sitten ensimmäisen kerran Villeen törmänen. Silloin tietysti, silloin oli, itse oli ylpeä varmaan just oli yliopistoa NBA:ssa ja kyllä totta kai nimet tunsin ja näin, mutta ikävä kyllä meillä Suomessa urheilukulttuuri, tämä ei ainoastaan koripallo-ongelma, urheilukulttuuri on niin ohutta, että se on oikeastaan hävettävää, että silloin kun mä olin teidän ikäinen, niin mä en tiennyt. Mä tiennyt kyllä kuka, eikä Ville Vainio ja Kari Liimo, mutta nämä jätkät oli supertähtiä. Meidän kulttuuri on niin ohutta, ja varsinkin tässä koripallossa, tässä oli parikymmenen vuoden gäppi ihan täysin, niin on mahtavaa, teillä on tämä hetkinen susijengi, niitä pystyy fanittamaan. Mutta menkää kesällä, kun läksyt on tehty ja koiviikat ohi, niin menkää sinne nettiin ja kaivakaa tietoa.